Ja se olisi Akseli, moi. Tää on tällainen meidän uusi kanava nimeltään Tomu Films. Ja tässä on mukana... Minä eli Matti, Veikko ja Tuure. Ja minä, eli Akseli. Vex on tässä keskellä. Niin, Hieroo naamansa käsillä ihan hirveesti. Me pelataan peliä nimeltä Sumoslam. Sumoslam. Tää on joku Ja random peli. meillä on kohdalla... Mit? Tää. Mä säikähdin. Choose your level. Shut up! Menu. Mistä mä painan? Apua! Multiplayer. Choose your level. Shut up, paska. Ei, älä nyt jassa, Veikko. Akseli. Ai, me ei voida mennä tänne. No niin. Sili. How many players? Shut up, kone! How many players? Odota. Odota, sulla on vasti... Vexolla on I. Mä olen nämä tajua. Joo. Tää on tällainen peli, jo continue. Continue. Mulle Fight. Shut up. No nyt play again. Jos mä Fight. Mä oon sininen. mä oon tää... Mä oon tää punainen. Lopeta, Veksa! Jee, mä voitiin! Se oli player 4, Vexa. Siis. Se on kone. Fight. Kuka sä Vex oot? on toi normaali. Ei oo, mä oon tää. Mä oon Mä oon tää, normaali. joka säätää tää. Mä oon normaali. Toi on kone toi. Yes, voitiin! Sen takia se kone kuoli. Mä vein heti. Vexa kippuu sillä lappussa. Ja mun kanavan nimi on Jupex ja jos joku kattoo tätä videoa nyt, niin tänään mä tulen tekemään Skywarsista semmoista uutta sarjaa ja Trollen. Ai, oot sä pärinäkään? en mä tiedä. Fight. Ei! Se oli nopea Aksu kierros. voitti. Joo. Ja laittakaa kommentteihin mitä pelejä te haluatte, koska tällä kanavalla me voidaan pelata lähes mitä random pelejä vaan. Niin ja... Ihan meitä mitä on tahansa. Mitä te haluatte? Fight. Jotain kolmipelejä. Mitä tää? Mä painon väärään. Miten vitsiä Fight. Tän tullaan. Ei tietokone vai onko? Voita tietokone. Ei, mä voitin tietokone. Mä Missä mä tuhoan tuulen. Sinne meni Vex. Aksu vs Tuure. Aksu vs minä. Siis mä Aksu oon vs toi- minä. Siis minä vs Tuo. Akseli on normaali. What the fuck? Yes! Mikä mä oon? Onks mä player 3? Ei, mä... Player 1. Mä oon player 1, mulla on 3. Mulla on mulla on Eiku kaikki. siis mä oon 3. Miten nää tilastot menee? Sulla on 2. Mulla on 2 voittoa, 1 kakkonen ja 3 kolmosta ja sitten kumpi on player 2? Ja Tuulella on 2 Vex on voittoa. kaikissa ykkönen. Vex on 1. Player. Ja Vex on 3 nelosta. Mulla on Kyllä mä tuun voittaa. Fight. Tän yhden. What? Annoin. Sinne meni Vex. Yes, mä sain voiton. Kolme. Play again äkkiä. Fight. Mitä vitsi? Tuulella sai voiton. Mä häivyttäisin. Fight. Kattokaa Mun näiden käynä- takaosaa ja miettikää vähän mitä tapahtuu. Vex sai voiton. Takaosa. Fight. Kato, kun mun pelejä ikä. Vex. Ei, se on... Player 1. Kuka on Fight. punainen? Minä olen tää punapöksy. Ei. Mulla on 4 voittoa. Wow. Mulla on 3. Siis 2. Joo. Mä oon punapöksy. Fight. Mä oon... Miksi tää sanoo koko ajan? Ei! What? No, mä tipuin. Miksi tää sanoo koko ajan vaan? What? Kuinka pitkä Se video sanoo teitte? fight. Fight. Mut se sanoo japanilaisella aksentilla. What? Mä menen heti Fight. tippuun. Joo, Kuinka se pitkä sanoo video fight. te teette oikeesti? 5 miljoonaa tuntia. Niin. Ei! Ja musta Ei. tuntuu, että koska luultavasti kaikki ei enää pääse paikalle tekemään näitä videoita, niin jos jonain päivinä mä siis- saatan tehdä tänne ihan yksinkin videoita, koska... Ja saattaa tulla meidän kaveri. Siis niinku, mä ainakin aina tuun joihinkin Skywarseihin.
pelaan Onko varma? Fight! multiplayerissa. No joo. Ainakin tokaan jakson todennäköisesti. No, siinä meni se. Ei mennyt, se oli vaan läpä. Ei Joo, ollut. siis tässä on pieniä ominaisuuksia. Ei! Yeah, mä sain voiton! Oikeesti, ehkä teidän kannattaa lopettaa tää video, koska ei varmaan kovin kiinnostavaa katsoa. Tää on kivaa. Pelata, ei varmaan katsoa kyllä. Tää on sairaan pitkästyttävää katsoa. Ainakin täältä. Mä voitin. Niin me voitais ruveta jotain vaikka yhtä tai kahta pelisarjaa. Tai pari. Paria pelisarjaa ja ehdotelkaa niitä pelejä esim tänne videon kommentteihin. Tai sit jos katsotte mun jupeksiin, niin voitte laittaa sinne, että tehkää Tomulle plää plää plää. Siis kaikkea. Tehkää Tomulle juttuja. Tomu Films. No, Tomu riittää. No Tomuri. Fight! Tomuri. Tomui. Tomuri riittää. Tomui, imui. Imuri. Ei! Mitä vitsiä Veksä? Vaan silleen niinku. Veksa kaato mikkiin, sori. Ja hieman häirintyi, koska Veksa löi mikkiä. Vahingossa se oli tahalta ja häiriitä. Veksä vaan tekee jotain. Ei! Miten Tuurella on 7 Mä vein voittoa? heti Onks tätä. Tuura toi siniihonen vai mikä se Joo, on? mä oon tää. Mä vein heti tietokoneen. Mä voitin. Jes, et koske siihen mikkiin sille hammastikulle. Koski jo. Kuuluukohan siitä ääni? Kyllä varmaan. Sen näkee videossa. Mä tökin siitä. Lopettaa! Akseli, kunnon ragit. Mutta me voitais nyt ehkä ruveta lopettelemaan. Ja heippa. Mutta muistakaa ehdotella pelisarjoja. Jotain sellaista. Heippa. Ja tilatkaa ja tykätkää ja jakakaa ja se olis. Moikka moi! Heippa.